Eli moi, tänään mä oon mun kaverilla. Maistellaan outoja ja chilisiä herkkuja, tai voi olla ettei herkkuja. Niin. Ja sitten meillä on myös pari juomaa. Mutta nää sit tippuu täältä kuitenkin jossain vaiheessa. Niin nyt haluu pysyä siinä. Mutta olkoon nyt siinä nyt ihan sama. Eli ekana outo. Leis grilli. Grillin makuisia sipsejä. Oh my god! Maista. Hyi. Oi se ihan grillimakkaralle. Se on niinku paha haivusta, mutta hyvää. Nam. On se nyt ihan ok. Ihan ok. Mut siis grilli. Eli näin maistuu melkein grillimakkaralle, vaan sille grillille. Me vielä grillille. Niinpä. No niin, nyt toi lehmä lipsahti sieltä. Okei. Eli kohta nähdään ja maistellaan seurasta. Joo. Eli nyt palattiin ja nyt maistetaan tämmöstä bukke rolls. Sea salt eli merisuola. Ne oli outoja. Nää on jotain leipiä. Oho, tää on vähän iso. Mä haluan nyt pienen. Ei maistu millään. Mauttomia! Niin on. Kohta nähdään ja maistetaan uutta. Seuraava mitä maistellaan on tämmönen. Toi oli niin outo oikeesti. Mä olin silleen, mikä mambo? Ja me ollaan molempia ostettu näitä. Otetaan siis näitä. Nää on näitä, vitsit. Nää on oudon makuisia sitten. Avataan nyt näin. Tuo niinku tulee pari. Ota yksi. Tää jäi mun hampaaseen kyllä. Mansikan makusta. Ihan hyvää. Ihan selkeä mansikka ihan oikeesti. Se on parempia kuin mitä mä luulin. 5/5. Kohta nähdään. Maistetaan seuraavaa. Ja meillä on siinä tätä mamboa. Niin. On ihan sama. Seuraava mitä me maistetaan on mentos juomaa. Meillä on Juomaa. täällä tuplasit. Äläpä lisää jäädä. Mä halusin ostaa, mut Hillalla ei käynyt toi, niin nyt me sit maistellaan tätä Onnon kanssa. Mitä vitsiä? No niin. Missä on tän tähän? Joo. Chin chin. Eeppisen tää on niin hyvää. Täällä oli jotain palasia. Mitä ne on? Täällä oli joku tällainen lillukka. Hyi, vitsi. Okei, sanotaan ihan hyvä. Nähdään kohtaa. Seuraava on Laffy Taffy. Toi oli joku vitsin lapita. Mikä toi on? Onks toi jotain jauhoa? Ei oo. Vaikka mä otin tän tuolta, missä oli kaikkea mausteita. Siellä ihan luki candy. Joo. Miten sä? Miten toi on niin iso? Anna mulle se. Laffy Taffy. Tää oli strawberry eli mansikka. Mansikka. Ihan maistuu mansikalle. Ja palataan kohta seuraavaan. Seuraava mitä maistellaan on tämmönen winter tupla. Siis tässä on kardemummaa. Oh my god, miltä tää maistuu? Joo. Ja mun mielestä ok. Tää kardemumma maistuu liikaa. Mä voin puolittaa tää. Ei tästä. Tuli. Mä annan tän 3/5. 2/5. Palataan kohta. Palattiin. Eli. Tässä on jotkut oudot tämmötteet. Outoja. Mä oon kyllä maistanut näitä, mutta tää on outoja. Tää on ihan sikasitkeä, että on vaikea purra. Au! Kun on semmonen
No, tollanen. No, mansikka ja sitten täällä on tää valkoista sisällä. Mun etuhampaat melkein meni. Palataan kohta. No niin, anna ottaa vähän noita. Mitä sä siellä teet? Pada! Pada! Eikö tää on lakri? No ihan sama, minkä? Vesimeloni. Ja mä sieltä luulen, että tää on lakritsa. Tää maistuu sillä vesimelonipurkalla. Miksi kaikki vesimelonikarkit maistuu tällä? No. 10 kautta 10. Hei, jälkimmähkö on outo. 10 kautta 10. Mennään seuraavaan. Eli sekä Prime Energiajuoma. Me tehdään tätä vaan vähän. Koska mua pelottaa juoda energiajuomia. Sitten mä vaan... Mulla ei enempää. Miksi sä pistät itsellesi vähemmän? Eikö tässä ole ihan yhtä paljon? Mä voin laittaa vähän enemmän. Näin. No niin, laitetaan. Jaaka. Ota toi. Se on ihan hyvää makusta. Mutta älkää juoka noita. Energiajuoma on pahaa. Paitsi että Celsius Mango Passion on hyvää. Ei vitsi. Energiajuoma ei kannata juoda. Älkää tehkö samaa kuin me. Miksi tää on märkää? Kato, kun sä itse avasit sen Primein silleen. Niinpä. Tähän seuraavassa. Linssi, sipsi, paprika. Tää ei oo tulista, tää pitää olla paprika. Mut paprikassa on aina kielenpäässä pieni tulinen maku. Niin on. Jos sieltä. Noin, tuossa on ihan hyvällä. Hei, mä otin tossa 2. Noniin. Tämmöset pyöreät. Nom. Nää on hyviä. Nom, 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 nom. Nää on myös ihan pikkusen tolle. Pikkusen. Mulla tää on ihan hyvä. Ja kuten sanoin, kielenpäässä pikkutulisuus. Ja Ihan. nähdään seuraavassa. Eikä veittäkö mun hampaista, ne on ihan tyhmiä. Hei, moikka! Tulisia. Spicy chili nuts. Eli Ei, me ekana haetaan vettä, odottakaa. nyt me haettiin siis vettä. Mä juon sitä vielä matkalla, koska... No niin, nyt älä pliide kaadu. Ja nyt tulee tuliset. Hei, mulle 1. One. Mulle one. Monta siinä, missä on vähiten. Ei ois tulista. Ei 1 ole tulinen. Hyi, tää maistuu hieltä. Hyi! No, ihan sama. Eli nyt me otetaan täältä... Munia! Ei siis me puhuta poikia munista. Joo, mä oon vähän sekasi. Mä otan vaikka... Tää on valkoinen, niitä on 2. Mene sit tuonne. Mä otetaan täältä teet valkoiset munat. Ää näyttää kamerassa sisältä, mut joo. Ja suklaata. Purin mun hampaa. Tarkoitus ei ollut aina syödä hampaita. Ihan sama. No nähdään kohta. Mun pelottaa, miten me syödään. Anna pelottaa jalapedo. Ja... Mä sanon, ettei pelkkää korttia. Noniin. Haluatko ottaa eka? Mä oon teitä huijannut. Mä en oo Anna Kovis. Mä oon Anna! Noniin. Haluatko ottaa eka vai otaks mä eka? Mä. Ota eka. Puraaks me siis? Joo, pura. Pura se. Tähän. Ota se koko palanen siitä. Mitä tulee? Paprikaa. Niin on. Hyi, mut pahaa. No niin. Mennään seuraavaan. Seuraava sitten olisi ihan aito oikea. Chili. Tää ei oo paprikaa. Ota aika. Sulla on vettä. Älä oo lälly. Mulla on nää munat suussa. Joo, nähdään kohta.
No niin, nyt anna ottaa tosta. Kattokaa. Tää on nyt tän verran. Ei, miksi mä otin näin sen palasen? Paprikalta ihan maistuu. Anna lisää. Hei, odota. Chilissä on aina se, että jos sä odotat hetken, se tulee. Se tulisuus. Mä olin niin vielä palasen. Anna mä! Sulla on vettä. Tuo kakkaa. Mun siis vieläkin polttaa puhua, joten mä en puhu. Ja nyt me siis maistetaan tätä lemonia. Issulas. Mun sormi kävi kylpyssä. Tää on siis sitruuna, eli tää pitäisi olla jotenkin kirkko. Tää auttaa tähän chiliin. Onko se lisää? Tää auttaa chiliin. Chilin jälkeen ei maista melkein mitään. Kaikki mitä sä syöt chilin jälkeen. Eikö kyllä noi karkit maistuu, mutta... Okei, jos sä syöt chiliä tai jotain tulista, niin kannattaa ottaa myös sitruunaa. Eli tämä oli siihen. Kiitos kun katsoit ja heippulis hei!